Tämä suhteellisen epätarkka kuva on vuodelta 2013, ja se on väitetysti ainoa ikuistus kolkon näköisestä hahmosta, joka kuljeksi yksinäistä taivaltaan Sveitsissä sijaitsevan De Maulesin metsäreiteillä lähes vuosikymmenen ajan. Hän oli saanut lempinimekseen Le Loyo. Hänet nähtiin usein kantamassa kukkia kädessään, pukeutuneena armeijan uniformuun, maastokuvialliseen viittaan ja toisen maailmansodan aikaiseen kaasunaamariin. Pelättyään kuvan herättävän huomiota puoleensa, Le Loyon teki niin sanotusti symbolisen itsemurhan ja hylkäsi asusteensa, jättäen peränsä myös kirjallisen kuolemantodistuksen. Kirjeessä hän kertoi, kuinka riski pedon metsästykselle oli kasvanut liian suureksi ja että epävarmuuden ilmapiiri oli kohonnut. Tämän jälkeen Le Loyon katosi, eikä kukaan tiedä yksinäisen metsämiehen lopullista kohtaloa. Aurinkoisena kesäpäivänä Englannin Cumbriassa vuonna 1964 Jim Templeton räpsi kuvia tyttärestään ja vaimostaan tietämättä, että yksi näistä otoksista tulisi olemaan kiivaiden väittelyiden keskipisteessä vuosikymmenten ajan. Näin kuitenkin kävi, kun hän vei filmirullan kehitettäväksi ja huomasi yhden kuvan sisältävän ylimääräisen hahmon. Avaruuspukuisen miehen, joka seisoi hänen tyttärensä takana. Jim kertoi, ettei kuvaushetkellä paikalla ollut hänen lisäkseen ketään muita kuin hänen vaimonsa ja tyttärensä. Hän päätti toimittaa valokuvan ensitöikseen poliisille. Heidän mukaansa se ei sisältänyt mitään epäilyttävää, mutta paikallisen lehdistön saatua näppinsä peliin kiersi se pian maailmanlaajuisena mysteerinä. Monet ovat tyrmänneet väitteen, että tyttären takaa pilkistäisi avaruuspukuinen muukalainen, ja että kyseessä on yksinkertaisesti miehen vaimo. Jimin mukaan hänen vaimollansa oli kuvauspäivänä yllänsä sininen mekko, mutta tämäkin voitaisiin teoriassa selittää kuvan ylivalotuksella. Toiset ovat taas vakuuttuneita avaruuspukuisen miehen olevan oikea selitys. Taustatukenaan heillä on legendat rakettilaukaisusta, jonka oli määrä tapahtua samalla alueella, mutta joka yllättäen peruttiin, sillä alueella oli nähty kaksi tuntematonta miestä valkoisissa avaruuspuvuissa. Tammikuussa 2016 Suur-Manchesterin poliisi julkaisi otoksen valvontakameran tallenteesta, sillä he yrittivät selvittää siinä esiintyvän varttuneemman herrasmiehen henkilöllisyyttä. Kyseinen mies oli nimittäin taivaltanut mahdottomalta kuulostavan matkan, lähes 322 kilometrin pyhin vaelluksen, jonka päätteeksi hän oli asettunut makuulleen ja menehtynyt niille sijoilleen, syrjäiselle Dark Peak-nimiselle erämaa-alueelle. Silminnäkijöiden mukaan mies nähtiin ponnistelevan raivokkaan lumimyrskyn keskellä, vajaan puolen kilometrin korkuisen kukkulan huipulla. Osa asiaan perehtyneistä on siinä uskossa, että vanha mies olisi ollut selviytyjä lentokoneonnettomuudessa, joka tapahtui vuonna 1949, samaisella alueella kuin mihin mies oli lopulta käynyt maaten ja nukkunut pois. 67 vuotta sitten tapahtuneessa turmassa kuoli 24 ihmistä, mutta lehdet kertoivat yhden turvavyöhön kiinnitetyn pojan uskomattomasta selviytymisestä. Toisaalla taas uskotellaan, että hän olisi ollut yhteydessä 60-luvulla tapahtuneisiin sarjamurhiin, joiden 5 nuorta uhria oli haudattu mysteerimiehen kuolinpaikan kohdille. Yleisesti Cooper Family Photo -nimellä tunnettu valokuva on oletettavasti otettu 50-luvun Texasissa. Kuvassa hymyilevät pahaa aavistamattomat perheenjäsenet, joiden vierelle on tipahtanut myös kutsumaton vieras. Ylösalaisin roikkuva, kuin katon läpi valahtanut tumma hahmo, on valehtelematta suhteellisen karmaiseva näky. Tarinan mukaan valokuva oli otettu ensimmäisenä iltana heidän uudessa kodissaan, ja että hahmo ilmestyi vasta filmin kehityksen jälkeen.
Vakavat epäilyt ovat kuitenkin viipyilleet kuvan alkuperän yllä, ja onkin epätodennäköistä Cooperin perheen olleen ylipäätänsä kerrotun mukaisesti olemassa. Valokuvassa todellisuudessa esiintyvää perhettä ei siitä huolimatta ole tunnistettu, ja osa myös olettaa kuvan olevan vain ja ainoastaan vanhanaikainen huijaus. Yhdysvaltain presidentin John F. Kennedyn salamurhan jälkeen paikallaolijoiden ikuistamat kuvamateriaalit osoittautuivat CIA:n ja FBI:n kannalta erittäin tärkeäksi tutkimusaineistoksi, sillä silminnäkijöiden epäselvät lausunnot tarjosivat vain hataran pohjan tapahtumille. Useissa tapahtumapaikalla kuvatuissa kuvissa näkyy yleisössä huivia pitävä naishenkilö, joka näyttää kuvaavan Kennedyn autokulkuetta ja tulevan murhapaikan ympäristöä kamerallaan. Hänet nimettiin babushka-naiseksi, joka tulee hänen pitämästään huivista ja venäjänkielisestä sanasta babushka, joka tarkoittaa vanhaa naista tai mummoa. Nainen onnistui muista todistusaineistoista päätellen kuvaamaan Kennedyn murhan lähietäisyydeltä sekä alueita, joissa ampuja olisi voinut potentiaalisesti piileskellä. Vaikka mysteerinainen esiintyy monessa kuvassa sekä autokulku- että videokuvanneen Maria Muchmorein otoksessa, ei häntä ole mahdollista tunnistaa yhdestäkään niistä. Kuka babushka-nainen sitten oli? Hän selkeästi sai kuvattua erinomaista todistusaineistoa ampumavälikohtauksesta ja mahdollisesti myös Kennedyn murhaajasta. Varsinkin tästä syystä viranomaiset olisivat halunneet kuvamateriaalin tutkinnan alle enemmän kuin mielellään, mutta syystä tai toisesta ei nainen koskaan astunut ainakaan julkisesti esiin. Toinen hämmentävä seikka on, ettei babushka-nainen hätkähtänyt silmiensä edessä tapahtunutta murhaa, toisin kuin kaikki muut hänen ympärillään. Nainen seisoi tyynen rauhallisesti paikoillaan, samalla kun ihmiset hänen ympärillään hakivat suojaa kauhun vallassa. Hän itse poistui paikalta rauhallisesti kävellen, arkinen ilme kasvoillaan. 7 vuotta tapahtuman jälkeen eräs nainen tuli julkisuuteen väitettyään olevansa itse mystinen babushka-nainen ja kertoi kameransa olleen takavarikoitu FBI:n toimesta. Useiden epäkohtien, esimerkiksi naisen iän ja valheellisten lausuntojen jälkeen, asia kuitenkin todettiin pelkäksi huijaukseksi. Mitä oikealla babushka-naisella oli salattavaa, ettei hän voinut ottaa yhteyttä viranomaisiin? Niin kuin kaikista mysteereistä, myös tästä kyseisestä pyörii villejä spekulaatioita. Esimerkiksi, mitä jos nainen itse oli viranomaisten etsimä salamurhaaja, presidenttiin kohdistetun kameran ollessa itse asiassa naamioitu ase. Vanhan naisen raamikas ulkonäkö ja seisomistyyli on saanut myös eräät uskomaan, että babushka-nainen olisikin mies, kenties venäläinen agentti. Hurjien väitteiden ja pohdintojen poukkoillessa pitkin seiniä, todelliset syyt ja tarkoitusperät babushka-naisen takana pysynevät arvoituksena nyt ja tulevaisuudessa.